Mistä mennään? Valmis, peli alkaa! Mistä mennään? Nyt kysy. Nyt lähdetään. Oliko siellä yhtään tarkkaampoja? Ei vissiin. Osuma. Pistä noituu. Hajottaa tuolla. Mutta jos on niissä ikkunoissa, niin olisi ihan periaatteessa hyvä helppo ampua, jos pääsee vaan tarpeeksi lähes. Pitäis vaan nähdä ne jotenkin. Hankitaan lämpökamera. Sponssaaks. Vois. Ois pari tonnia annetaan maksaa. Joo. Onko defenderina sun tehdä jotain? Mikä se tilanne niinku? Oikealle ikkunasta se tähtää koko ajan tänne. Eikö se nyt taas tavallaan aika helppo ampua? Eiks tohon päälle saa mennä? Joo, okei. Just sitä joo. Pystyykö joku ampua sähköllä suojaa sen verran, että se joutuisi vetää päänsä alas, niin saisi tähtäyksen? Niin, mutta se ihan pimeästä, kun pimeästä ulos. Me ei nähdä niin. Eikä tiedä milloin se katsoo ja milloin ei. Se pitäisi saada tohon alas. Eli se on vähän tohon. Se on kuitenkin tosta valata. Eikö se ylempi ikkuna? Se heti oikeasti katsottu ne ensimmäinen ikkuna. Mut kato. Tää on tohon. Jos sä ette tuon tähän pari annoa menee siihen. Mä pystyn jäädä tähän siksaan. Niinpä tietenkin, että on pitää meidän tykiruun. Niin! Evelö! Nyt mä jään tähän näin ja ampuva sen. Niin. Tikkaa se, sit tikkaa sä pääset tohon rakennukseen, jos tätä pääset luiskaa ylös. No luiska on kyllä aika paska. No mut jos sit pääsee nopeesti. Ja vaan pitää, että sit pitäis olla se yksi, joka pitää sen pois siitä. Niitä on omaa. Mitä sun tilanne ihan? Aikana vitti. Ai, kano. Nyt mä enää mistä se tulee, mistä ikkunasta tulee? Kyllä sen oli pakko tulla siitä oikeammasta ikkunasta, koska... Niin, oikein, no koska se mua on, ei... niin, se oikein kun ei se olisi oli. nähnyt meitä muista ikkunoista. Joo. Mä koitais nyt päästä vähän taaksepäin.
No. Joo. Meet sä alas? Sano sitten. Hei. Missä niitä on? Onko se heinähuoneessa? Varmaan tässä ylhäällä. Heinähuoneen yläpuolella Onko sisällä omia?